tuntuu välillä, että joitakin asioita on harjoitellut 15 vuotta eikä vieläkään osaa, että se on koko ajan sitä oppimista, että saisi sellaisen täydellisen paketin, mutta sitä ei koskaan tulla saamaan, mutta sitä lähelle pyritään. Välillä tulee niitä päiviä, että ei niinku yksinkertaisesti ei vaan jaksaisi ja ei kiinnostaisi, mutta sitten sitä miettii itsekseen, että ei mua kukaan salille pakota, että mä oon ihan itse valinnut nämä hommat, että jos en mä mene sinne salille, että mä jään makaamaan, niin se on vaan multa iteltä pois. Elämä on valintoja täynnä ja oma on valintani ja sillä tiellä pysytään. Mä en tunnusta itseäni mitenkään taikauskoiseksi, mutta mä oon huomannut, että mä teen niinku jotain tiettyjä juttuja ennen jokaista kisaa. Mulla ne suomalainen iskelmä ja hitaat rakkauslaulut melkein on toiminut, että saa sellaisen jotenkin rauhallisen ja rentoutuneen fiiliksen ennen ottelua. Ja tosi lähellä ennen ottelua niin on mukava pistää joku taikakuu soimaan ja miettiä vähän ihan muita asioita kuin painia, että saa ne ajatukset siitä johonkin muualle, kun tietää ja uskoo, että osaa se homma. Siinä on turha enää hirveitä tärinöitä ladata itteensä. Vuottelu alkaa ja sitten astuu sinne Molskin kulmalta keskelle. Molskia kättelee, tuomarin kättelee vastustajan. Sitten kuuluu pillin vihellys ja päästään tosi toimiin, niin siinä vähän niin kuin se jännitys ja lataus purkautuu, että se on menoa nyt. Mutta välillä on sellaisia juttuja, missä ei oikein tiedä, että mihin suuntaan pitäisi mennä. Ja se on se painin suola, kun on paljon tapahtumia ja ottelut on kaikki erilaisia. Ei se mukava tilanne ole ollenkaan, kun tuomari nostaakin sen kaverin käden pystyyn siitä. Ja sitten kätellään ja mennään kättelemään vastustajan valmentajat. Ja sitten valmentaja tulee taputtamaan vähän selkeä, että no ei se nyt, että keskitytään seuraavaan, jos seuraavaa on edes tulossa. Jos meinaa joskus voittaa jotain, niin kyllä se on ensin opittava häviämään, että oppii voittamaan. Tappioita tulee, mutta niihin ei saa jäädä sitten moniksi päiviksi rypeämään. Niistä pitää ottaa oppia, käydä läpi vähän otteluita, että mitä on tullut tehtyä ja miksi on tullut tappio. Että se pelko ei ole ehkä sellainen oikea tunne kuvaamaan sitä. Se on enemmänkin sitä vihaa tappiota kohtaan, että sitä ei halua kokea ollenkaan. Että siksi tappelee niistä voitoista ihan viimeisiin pillivihellykseen asti. Voittamisessa on justiin se hieno fiilis, että tulee sellainen helpotuksen tunne. Että nyt on asiat loksahtanut kohdalleen ja kun kätellään tuomarit ja vastustajat ja valmentajat ja sitten oma valmentaja tulee ja lyö selkää ja sanoo, että jes, oli hyvä matsi, että tästä mennään, niin kyllä se on hyvä tunne ja fiilis. Että painissakaan ei ole kovin montaa kahdet arvokisat vuodessa. Että on ne kaksi päivää, milloin on nämä niin sanottuja palkkapäiviä. Venäläisen voiti 10-0 ja sitten se purskahti, että hirveä itkuu. Ja venäläinen, kenet nyt sinänsä tunne ollaan paljon treenattu noilla ulkomaanleireillä Venäjällä, niin on jännä tunne, että ei olisi voinut sanoa, että älä nyt itke, että kyllä se tästä. Mutta ei sitä. Mutta kyllä se rehellisesti sanottuna, niin kyllä se sitten aika nopea unohtuukin, että siinä on niin paljon muutakin tapahtumaa keskellä päivää, että ei sitä ei jäädä sen kummemmin ajattelemaan. Juhlitaan sitten iloon tai suruun, niin se on tosi tärkeää päästä vähän puhaltamaan ja päästä vähän muihin maisemiin. Ja vaikka urheilijaelämä onkin urheilun ympärillä 24/7, niin mahtuu siihen paljon muutakin.